Eevillen verkkokaupasta tilasin itselleni tuommoisen Sports HD DV 1,5 tuuman TFT-näytöllä olevan Axon-kameran. Ja tuossa kamerassa on, niin kuin tuossa paketissakin näkyy, niin Wi-Fi-ominaisuus. Niin mua kiinnostaa nyt ottaa selville se, että miten tuo Wi-Fi-ominaisuus toimii. Eli lähdetään muodostamaan yhteys kameran ja Android-laitteen kanssa. Mulla tuolla taustalla on Android-tabletti. Mulla ajatuksena olisi nyt se, että kun näiden välille voidaan muodostaa Wi-Fi-yhteys, niin tuosta kamerasta, mitä kuvataan, niin se näkyisi täällä Android-tabletilla. Katsotaanpa, miten se tehdään. Käynnistetään kamera. Welcome. Mennään tuosta menupainikkeesta asetuksiin. Ensimmäisenä tulee taas tuo välilehti kamera-asetukset. Menua painamalla toisen kerran, niin siirrytään tuohon laiteasetuksiin. Ja kun minä tiedän, että toi Wi-Fi-ominaisuudet on tuolla laiteasetusten loppuosassa, niin nyt meillä on käytettävissä nämä molemmat painikkeet, käynnistyspainike ja OK-painike. OK-painikkeella siirrytään eteenpäin, käynnistyspainikkeella siirrytään taaksepäin. Niin minäpä lähdenkin tuolta lopusta tulemaan. Noin, mentiin estesysteemiin. Painan toisen kerran käynnistyspainiketta, niin se lähtee tavallaan tuolta lopusta tulemaan alkuun päin. Niin mennään tuonne Wi-Fi password. Mennään tuosta menupainikkeesta sinne. Oletuksena täällä passwordissa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt me päästään muuttamaan tätä passwordia sillä lailla, että tällä käynnistysnappulalla aina pystytään muuttamaan sitä lukua, mikä on punaisena. Se menee ylöspäin, eli kun siinä on nyt 1, niin se menee 2 seuraavaksi. Ja sillä lailla, kun painetaan seuraavana 3, 4 ja niin. Ja sitten seuraavaan lukuun, kun on tuohon saatu se haluttu laitettua, niin siirrytään tällä OK-painikkeella. Se asetetaan käynnistyspainikkeella halutuksi ja taas seuraavaan OK-painikkeella asetetaan se käynnistyspainikkeella halutuksi ja niin edelleen, niin mennään tänne loppuun asti. Ja pois tästä valikosta mennään tuosta menupainikkeesta. Nyt kun on Wi-Fi password asennettu, niin meidän täytyy muistaa se, mikä se on se Wi-Fi password. Seuraavaksi siirrytään takaperin 1 pykälä. Tullaan tähän Wi-Fi-asetuksiin. Niin mennäänpä sinne tuosta menupainikkeesta. Ja täällä on 2 vaihtoehtoa, off ja on. Laitetaan tuosta OK-painikkeesta tuo vaihtoehto on niin. Ja sitten menupainikkeesta tullaan pois. Siinä lukee nyt waiting for Wi-Fi connection. Niin nyt mennään tänne tabletin asetuksiin, järjestelmäasetuksiin. Niin tänne tuli nyt tämä laite tällaisella nimellä kuin RT2VAP-EVB. Ja lukee vielä, että salaus VPA2. Painetaan sitä.
se kysyy nyt salasanaa. Ja mikä se on se salasana? Se on se, mikä me äsken käytiin tähän kameraan laittamassa. Eli se nyt kirjoitetaan tuohon. Ja tuolla lukee alalla sitten joko peruuta tai yhdistä, niin yhdistetään se. RTVAP-EVB yhdistetään. Nyt meidän täytyy tässä kamerassa mennä uudestaan tuonne asetuksiin. Ja siirrytään kamera-asetuksista laiteasetuksiin menupainiketta toisen kerran painamalla. Ja sitten tuolla laiteasetuksissa tullaan tuolta alakautta ylöspäin, niin tätä käynnistyspainiketta painamalla tullaan niin pitkästi, että tullaan tuohon Wi-Fihin. Hyväksytään menupainikkeella, vaihdetaan se onniin, hyväksytään menupainikkeella, waiting for Wi-Fi connection. Nyt täällä lukee Wi-Fi connection ready. Ja tuolla tabletilla lukee varmennetaan. Nyt siellä lukee yhdistetty. Mennään täältä pois. Ja nyt ollaan tässä aloitusnäkymässä, jossa mulla on noita eri kuvakkeita. Niin minä olen asentanut tänne sellaisen ohjelman kuin eSmart DV. Niin käynnistetäänpä se ohjelma. Niin nyt sinne tuli kuva. Sinne tuli tabletin kuva tuonne näyttöruudulle. Ja minkä takia siellä on tabletin kuva? Kun tämä kamera on suunnattu sinne. Eli tuolta tabletilta nyt näkyy se, mitä tällä kameralla kuvataan. Noin. Ja mitä tuolla ruudulla näkyy, niin siellä näkyy ensinnäkin signaali. Tuolla ihan oikeassa yläkulmassa näkyy signaali. Siinä 3 pykälää on paraimmillaan, niin nytkään siinä joku 2 pykälää, vaikka laite on näin lähellä tuossa noin. Mutta kuva kuitenkin näkyy sieltä. Mä oon tätä nyt sen verran jo testannut, että mä tiedän, että tuo kantama ei kummonen ole. Esimerkiksi seinän läpi, niin ei saa yhteyttä. Mutta mulla on tuossa tarkoitus testata sitä sillä lailla, että mä tuon eteiseen laitan tämän tabletin ja sitten tuonne kameran tuonne toiseen huoneeseen, jossa on koirat, niin kokeilen sitä kautta kuvata vähän, että näkyykö mitä koirat touhuaa siellä toisessa huoneessa. Sitten tästä päästään pois sillä lailla, että painetaan tuota kameran käynnistyspainiketta. Noin, pikkusen aikaa se kestää, mutta se menee siitä pois. Ja nyt tämä kamera on siinä tilassa, missä se on siinä vaiheessa, kun se on käynnistetty. Jos meillä on seiniä välissä, niin tuon Wi-Fi-verkon kantama ei riitä, mutta samassa tilassa kun ollaan, niin jonkun verran kantamaa on. Ei ole paljon, mutta on jonkun verran kuitenkin. Mulla on tuossa nyt toiseen huoneeseen, niin missä koirat on, niin on ovi auki ja niin sillä lailla ei ole sitten seiniä välissä, niin nyt tuo kantama näyttäisi olevan. Tässä näkyy pykälät tuolla, niin
Siellä on 3 pykälää verkon kohdalla, että pitäisi periaatteessa olla ihan hyvä, niin katsotaan vähän, niin saanko mä noin koirat toimimaan, tekemään mitään. Oi. No niin, täällä on namiruuta. Mitä me ottaa namiruuta? Namiruuta. Iloinen, teepä kieppi. Teepä kieppi. Teepä kieppi. Teepä kieppi. Teepä kieppi. Juuri. Oi. Siitä saa. Noin. Sitten on moina. Hyppää. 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 Noin. Hyppää. Noin. Hyppää. Oi. Hyppää. Hyvä tyttö. Noin. Siitä saa. Noin. Täältä saa 5.